Moro, lähdetään taas vähän retkelle. Tällä kertaa mennään rakentamaan lumikammi ja yövytään tietenkin sitten siinä kammissa, jos se vaan onnistuu. Ja täällä päin tuo lumen syvyys on tällä hetkellä semmoiset 40 senttiä ja se riippuu tietysti aika paljon paikasta sitten, että kuinka paljon sitä lunta käytännössä on ja kuinka iso homma se on niin kuin koota se tarvittava lumimäärä kasaan sitä kammia varten. Mutta katsotaan miten tämä menee ja otetaan tästä vähän yöpymiskamoja mukaan ja lähdetään pihalle rakentelemaan. Tervetuloa mukaan reissuun. Aamuyölle on luvattu 25 astetta pakkasta, niin mä otan mun järeimmän makuupussin tuolta. Sitten mä otan tommosen 4 vuoden ajan alustan, tommonen puhallettava alusta. Se on toi Thermarestin X-Therm, hyvä kevyt alusta. Ja sitten tosta pieni tarppi mukaan. Se tulee maavaatteeksi niin kuin makuualustan alle, mutta mä yritän myös koota sitä lunta kasaan tuon tarpin avulla. Mä oon ainakin mielessäni ajatellut sen sillä lailla, mutta en tiedä vielä, että miten se käytännössä sitten menee. No mitään majoitetta erikseen ei tietenkään tule, koska se kammi on se majoite, mutta sitten täältä ruokailuvälineet ja tämmöiset perustarvikkeet kasaan vielä tosta. Mä ajattelin ottaa tälle reissulle nyt tää mun isomman satularepun. Tää on ollut tosi vähällä käytöllä, koska se pienempi satulareppu on mun lempparireppu kautta aikojen, mutta siihen ei tommoset talvimakuupussit ja muut mahdu, niin otan tämän vähän isomman repun tällä kertaa nyt. No niin, nyt on saavuttu paikalliselle retkeilyalueelle kaupan kautta ja reppu on valmiina ja sukset ja sauvat ja lähdetään tästä liikkeelle. Ja tarkoitus on mennä jonkun huoletun tulipaikan läheisyyteen sillä lailla, että kun on kylmä ilta, kylmä aamu tulossa ja näin, niin voisi tulistella siinä sitten mukavasti ja se kammi olisi siinä jossain lähettyvillä sitten. Jos ihmettelit noita koivukeppejä poikittain tuossa mun repun päällä, niin siinä kammin teossa tarvitaan siis mittatikkuja jonkun verran ja noi koivukepit on sitä varten mulla mukana. Sieltä oli hyvä tulla jonkun jäljissä ja tossa olisi ensimmäinen laavupaikka nyt sitten. Siinä olisi ihan hyvä tulistella iltasella ja tässä järvessä on tämmöinen pieni saari tässä ja tossahan periaatteessa olisi aika makea paikka kammille kyllä. Tää on vaan pikkusen vilkas alue tässä, mutta eipä täällä nyt just ainakaan ketään ole. Ja tuolla vastarannalla, mistä lähdettiin, niin siellä on vuokramökki, mutta se ei ole nyt ollut käytössä tämän kulkutaudin aikana. Siihen vaan. Sitähän voi joku muukin käyttää sit halutessaan. Nyt ihan ensimmäiseksi täytyy kuitenkin huolehtia kahvin saannista, eli täytyy mennä katsomaan, että onko jäässä reikä vai pitääkö hakata kirveellä reikä veden ottamista varten, että saa kahvit tippumaan.
No tämä ei nyt mennyt lainkaan niin nätisti kuin piti. Toi on vieläkään siis järveen saakka toi reikä tossa, että se on tuolta jääkierrosten välistä toi vesi ja se on vähän tommoista törkysen näköistä. Siitä loiskuu aina vettä päälle kun tohon lyö, niin kai mä tyydyn tohon nyt sitten, tai jos en tyydy, niin sulattelen lunta sitten, mutta en mä viitti loiskutella nyt enempää. Mä laitan kahvit tuosta kuravedestä vaan. Ei siinä varmaan mitään ihmeellistä ole, mitään makua tai mitään, mutta vähän häijyn näköistä maitokahvia kyllä noin niinku vedeksi. Można kafje, pashasta. Saisinko kahvin, kiitos. Mä oon aloittanut venäjän kielen opettelun, kun jossain vaiheessa varmaan lähden käymään siellä, että siellä on muutama semmoinen paikka tai niinku alue, missä haluaisin kauheasti päästä käymään joskus. Ja mä oon sillä tavalla jotenkin vähän semmoinen vanhan koulun ihminen siinä mielessä, että mun mielestä olisi kauhean niinku epäkunnioittavaa lähteä sinne täysin ummikkona, kielitaidottomana niinku levittelemään käsiä joka tilanteessa niinku tavallaan, että mä haluan opetella jotain semmoisia perusfraaseja, en mä sitä koko kieltä nyt pysty varmaan opettelemaan tai mitenkään lähellekään, mutta niinku semmoisia perusasioita pystyy niinku toimimaan paikallisella kielellä siellä. Привет, меня зовут Ali. Я хотел бы съездить на Урал когда-нибудь. Спасибо. Joo, täällä olisi nyt lumikammin aihio valmiina. Tää on siis pelkkä lumikasa, tätä ei ole vielä kaivettu ontoksi. Ja lunta aletaan vaan kasaamaan läjään. Sitten sieltä hajotetaan kaikki lumikökkäreet pois. Sinne ei saa jäädä semmosia niinku epätasaisuuksia, eli se lumi niinku tehdään tommosiksi tasalaatuisiksi, eli hakataan kaikki kokkareet sieltä rikki. Ja välillä aina läpytellään lapiolla, etenkin tuolta yläkolmanneksesta, että saadaan se tiiviiksi se kasa ja se humpsahtaakin omasta painostaankin. Joskus niin kuin tämäkin humpsahti sillä 5 senttiä alaspäin jossain vaiheessa, että se lumi hakee paikkaansa siitä sitten. Tässähän siis toi niin kuin kuplavolkkarin muoto on kaikki kaikessa, toi holvikaari muoto, että se on kestävä, että jos toi on liian kulmikas tai liian suippo tai jotakin, niin siitä ei tule samalla lailla kestävä, että toi kuplavolkkarin muoto on tässä niin kuin kaiken A ja O. Sitten kun on saatu sopiva kokoinen kasa aikaiseksi, niin sen annetaan olla pari tuntia ja sitten vasta aletaan kaivamaan sitä tyhjäksi. Ja sillä lailla kello on jo 9 illalla, että 11 pääsee kaivamaan ja joskus yöllä toivottavasti sitten nukkumaankin. Tässä kun odottelen kammin kovettumissa, niin mä teen tommosen simppelin jauhelihakeiton, eli keittojuureksia pakasteena ja puoli pakettia jauhelihaa, tommonen maailman yksinkertaisin lihakeitto. Lihaliemikuutio totta kai. Tuossa muuten kannattaa huomioida, jos tommosia lasten kanssa tekee tommosia jotain lumiluolia ja linnoja, niin semmoiset auratut lumikasathan ei missään nimessä ole samalla lailla kestäviä sitten kuin tommonen, mikä on alusta saakka kasattu ja sieltä on lumi
kökkäreitä hajotettu pois, että semmoinen aurottu kasa, kun siellä on kaikkea soraa ja lumi ja jääkokkareita ja muuta, niin sen kestävyydestä ei kukaan voi täysin varmaksi sanoa. Olen itsekin siis kaivannut semmoisiin käytäviä ja muuta joskus pienenä, mutta kumminkin siinä on se vaaran mahdollisuus. Ai niin, noin mittatikut. Ne sais olla tosiaan semmosia 30 senttisiä. Olisikohan se arviolta tollanen. Näyttää ainakin ihan järkevältä. Tarvitsee laittaa tän nyt puoliksi ainakin tosta. No niin, täällä on parisenkymmentä tikkua nyt tekittynä tässä niin kuin oviaukon yläpuolella ja sitten katosta alaspäin, että kun mä tästä lähden kaivamaan, niin mä lähden etsimään noiden tikkujen toista päätä sieltä sitten sisäkautta ja mä siirrän niitä sitten eteenpäin sitä mukaan, kun mä tästä kaivan, olettaen, että tää pysyy kasassa tää kammi. Kyllä se pysyy. Toi liikahti tosi rumasti alaspäin, toi niin kuin 2/3 tuosta kammin korkeudesta, niin se tuli alaspäin niin kuin sentin pari. Ajattelin, että se romahtaa, mutta ei ainakaan vielä, mutta täytyy ruveta kaivamaan vaan ylöspäin tuosta, että se niin kuin keventää tota kattoa. Vähän pieni tästä nyt kumminkin tuli. Mä en kauheasti uskaltaisi enää tätä pituussuuntaa kaivaa täältä kyllä. Ei mahdu kyllä jalat suoraksi. Mä pelkään, että unissani potkasen koivet suoraksi ja tulee sen takia toi katto niskaan. Kyllähän täällä tällainen sikiöasennossa mukavasti mahtuu. Tästä taisi nyt kuitenkin vähän tulla sellaista riskipeliä, että joko mä otan sen riskin nyt etukäteen ja kaivan vaan tonne pituutta lisää ja mahdollisesti sorrutan tämän, tai sitten otan sen riskin, että yöllä potkasen unissani jalat suoraksi ja tulee katto niskaan. Joo, tämmönen tosi pieni kammihan tästä tuli tosi ahdasta, että nyt sen vasta niin kuin lopullisesti tajuaa, kun toi makuupussit ja muut sisään tänne, niin todella ahdasta, mutta kyllä tässä nyt yhden yön yli selviää, mä uskon. Täällä on yllättävän paljon lämpimämpää kuin ulkona. 15 astetta näyttää mittari tuossa mun edessä nyt, siis pakkasta, ja ulkona on 23 pakkasta, että siinä on kuitenkin iso ero jo. Yllättävän iso ero. Mutta ei tässä nyt muuta. Huomenna jatketaan öitä.
Huomenta. 2 lumimiestä tässä. Toisella vaan on aamukahvia, mutta ehkä tää kaveri ei sitä tarvitse. Yö meni ihan kohtalaisesti. Kyllä mua ensin vähän keljutti se, kun toi oli niin ahdas toi kammi. Ja mä jossain kohtaa ajattelin, että mä tuun laavuun nukkumaan, mutta siis mä väsytti niin paljon, oli kumminkin touhunnut aika paljon siinä, niin väsytti niin, että en mä jaksanut tehdä asialle mitään. Mä vaan pikkuhiljaa siinä sitten hyydyin ja nukuin joku semmoisen 6 tuntia. Nyt on ihan ok olo, että ei tunnu siltä, että olisi jotenkin jäänyt unet kesken, mutta oli se vähän semmonen, olisi voinut olla parempikin kammikokemus. Jo seuraava kammi saisi olla sitten vaikka 3 isompi oikeastaan niin kuin joka suuntaan, että se istuma, tai niin kuin katon korkeushan tuossa on ihan ok, että siellä mahtuu istumaan, mutta sitten pitkä sivu on liian lyhyt ja leveyttäkin voisi olla lisää, että saisi kaikki tavarat sisään ja sillä lailla, mutta että ihan hyvä tommonen harjoitusversio tuli ja ensi kerralla sitten paremmin. Että se on tärkeintä kuitenkin, että se pysyy kasassa, eli se niin tekniikka sinänsä on kunnossa, ettei se romahtanut siinä tehdessä eikä yön aikana. On se vaan kauhean nätti, vaikka itse sanonkin. Mä jätän sen tohon, että jos joku muukin haluaa nukkua kammissa tai hengailla tossa muuten. Toi lumi on jämäköitynyt nyt niin kovaksi, että tossa ei mitään haaveria pysty äkillisesti enää sattumaan, jos ei nyt ihan tunaroi jotakin. Ja mä otin ne kaikki tikut tosta pois, että jos joku hyppää siihen päälle, niin ei keihästä itteensä sitten niillä. Kai mä lähden hiihtelemään poispäin. Tämmöistä puuhastelua tällä kertaa. Ihan hyvää vaihtelua mulle, että oli niin paljon enemmän tekemistä ja vähemmän lorvimista. Joskus niinkin. Mulla ei nyt muuta tällä kertaa. Minä kiitän seurasta ja seuraavassa videossa jatketaan. Morjes!